Tervetuloa työpaikkaohjaajakoulutukseen. Tämä koulutus on suunnattu työpaikkaohjaajille, jotka ohjaavat koulutuskeskus Brahen opiskelijoiden työharjoitteluja, eli koulutussopimus- tai oppisopimusjaksoja. Tässä esityksessä käydään läpi työpaikkaohjaajien tehtäviä, ohjaustyön merkitystä oppimisen kannalta, palautteen antamista sekä yhteistyötä työpaikalla oppimisessa. Työpaikkaohjaajana on tärkeää, että haluat jakaa omaa osaamistasi eteenpäin ja perehdyttää uusia työntekijöitä työhön. Samalla pääset näkemään opiskelijoiden osaamisen kehittymisen alan ammattilaisiksi. Keskeistä ohjaustyössä onkin halu toimia oman alasi esimerkkinä ja viestinviejänä. Yhteistyö ammatillisten oppilaitosten kanssa avaa yritykselle mahdollisuuksia tulevaisuuden henkilöstöresurssien varmistamiseen, työyhteisön osaamisen kehittämiseen, syventämiseen tai lisätyövoiman hankkimiseen. Työpaikkaohjaajakoulutuksen sisältö jakaantuu eri osa-alueisiin, joita ovat työelämäyhteistyön yleiset periaatteet, tavoitteet ja käytännön toteutus työpaikalla ja oppilaitoksessa. Työpaikkaohjaajan vastuut ja valtuudet. Työpaikkaohjauksen eri osapuolet ja yhteistyö. Oppiminen, perehdyttäminen ja työturvallisuus. Osaamisperusteisuus ja HOKSin laatiminen. Oppijan ohjaaminen ja palautteen antaminen sekä näyttöjen arviointi. Ammatillisen koulutuksen tehtävänä on tuottaa osaamista, jolla pärjätään tulevaisuuden työelämässä. Ammatilliset oppilaitokset tarjoavat erilaisia ratkaisuja tutkintojen suorittamiseen tai tutkinnon osista muodostettuja yhdistelmiä muuttuvan työelämän tarpeisiin. Työpaikkaohjaaja tutustuttaa opiskelijan työhön ja työyhteisöön sekä neuvoo, ohjaa ja valvoo työtehtävien suorittamista. Työpaikkaohjaajan vastuulla on myös huolehtia työturvallisuudesta. Ammatillisten tutkinnon osien ammattitaitovaatimukset sisältävät turvallisuusosaamisen alakohtaiset erityispiirteet. Lainsäädäntö perustuu työturvallisuuslakiin ja työsuojelun valvontalakiin. Myös laki ammatillisesta koulutuksesta määrittelee opiskelijan oikeuden turvalliseen opiskeluympäristöön. Lisäksi nuorten työntekijöiden suojelusta määritellään laissa nuorista työntekijöistä ja valtioneuvoston asetuksessa nuorille työntekijöille erityisen haitallisista ja vaarallisista töistä. Työpaikkaohjaaja toimii tiiviissä yhteistyössä ohjaavan opettajan kanssa. Hän koordinoi työpaikalla oppimista. Ohjatessa on kyettävä ottamaan huomioon opiskelijoiden erilaiset taustat ja valmiustaso suoriutua työssä oppimistehtävistä. Opiskelija ei ole vielä alan ammattilainen, vaan hän tarvitsee tukea ja ohjausta työtehtävissä. Ohjaaja kertoo ja näyttää opiskelijalle työtehtävien ohjeistukset ja seuraa sekä tukee työn suoritusta. Työtehtävien ja oppimisen edetessä ohjaaja avustaa ja tukee työsuoritusten entistä syvällisempää oppimista. Työpaikkaohjaaja tuntee hyvin työpaikan toiminnan, työprosessit ja käytänteet, osaa arvioida, kehittää ja soveltaa omaa työtään ja on halukas siirtämään kokemustaan ja taitojaan eteenpäin. Työpaikkaohjaaja on myös useimmiten näytössä työelämän edustajana. Työpaikkaohjaajan vastuulla on suunnitella ohjaamista nimenomaan työpaikan toimintojen näkökulmasta. Ohjaajan on hyvä tuntea tutkintomaailmaa sen verran, että ymmärtää sen tutkinnon osan sisältöä ja työtehtäviä, jota opiskelija tulee suorittamaan. Kaikki tutkinnon perusteet löytyvät valtakunnallisesta e-perusteet-palvelusta. Ammatillisten tutkintojen perusteet ohjaavat koulutuksen järjestämistä sekä opiskelijoiden henkilökohtaisten opintopolkujen suunnittelua ja toteuttamista. Opetushallitus päättää tutkinnon perusteista. Perusteet valmistellaan yhteistyössä työ- ja elinkeinoelämän, koulutuksen järjestäjien ja muiden sidosryhmien kanssa. Tutkinnon perusteet tarkoittavat koulutuksen ja tutkintojen sisältöä ja rakennetta. Perusteet sisältävät yleiset tutkinnon osat, ammattitaito- ja osaamisvaatimukset. Käy tutustumassa tutkinnon perusteisiin ennen ensimmäistä HOKS-keskustelua. Tutkinto muodostuu pakollisista ja valinnaisista tutkinnon osista.
Pakollisilla tutkinnon osilla varmistetaan, että opiskelija saavuttaa tutkinnon keskeisen osaamisen. Valinnaiset tutkinnon osat puolestaan mahdollistavat osaamisen syventämisen tai ammattitaidon laajentamisen eri työtehtäviin. Lisäksi valinnaisilla tutkinnon osilla voidaan vahvistaa myös valmiuksia jatko-opintoihin. Kaikki koulutusmateriaali, aikataulut ja ohjeistukset näyttöihin löytyvät Teamsista. Sinne lisätään kansiot myös jokaiselle opiskelijalle näyttöjen suunnittelua varten. Myös työpaikkaohjaajalle avataan pääsy ohjattavan opiskelijan suunnitelmiin ja näyttöaineistoihin. Varmista alkuvaiheessa, että saat riittävästi tietoa ohjaukseesi tulevasta opiskelijasta sekä hänen tavoitteistaan ja työtehtävistään. Tärkeä osa oppimista on antaa opiskelijalle palautetta työtehtävien suorittamisesta ja edistymisestä. Varmista myös, että työpaikalla opiskelijan kehittymistä tukevat tehtävät ovat HOKSin mukaisia. Opiskelijan vastaanottaminen ja perehdyttäminen kannattaa tehdä huolella. Tavoitteita ja tehtäviä käydään läpi henkilökohtaistamisessa. Osallistu siis ensimmäiseen HOKS-keskusteluun ja välikeskusteluihin opettajan ja opiskelijan kanssa. Varmista, että opiskelija on ymmärtänyt ohjeet ja rohkenee kysyä tarvittaessa neuvoja. Tunnista työpaikalla oppimiseen sopivat työtehtävät ja selvitä arvioinnin kohteet ja arviointikriteerit. Tutkinnon vaatimuksista ja työtehtävien laajuudesta on hyvä keskustella myös opettajan kanssa. Ohjaa opiskelijaa toimimaan yrityksen työturvallisuusohjeiden ja ilmoituskäytäntöjen mukaisesti. Työpaikat ja työpaikkaohjaajat ovat merkittävässä roolissa ammatillisessa koulutuksessa. Työpaikkaohjaaja voi toimia nuoren opiskelijan työelämään astumisen sisäänajossa, sitouttaa ja kouluttaa uutta työntekijää tai toimia ammattitaitoaan kehittävän konkarin oppimisen tukena. Ohjaaminen voi olla yrityksessä joko työnantajan tehtävä tai se on nimetty erikseen yhdelle tai useammalle ohjaajalle. Ohjaus on tämän päivän ammatillisuutta, ja siihen opettaja ja oppilaitos tarjoavat tukea ja palveluja. Työnantajan rooli. Työnantaja tunnistaa työelämässä oppimisen panokset ja hyödyt sekä järjestää ja varmistaa resurssit opiskelijan ohjaamiseen. Työnantaja valitsee työpaikkaohjaajan ja sopii ohjauksen jakamisesta ja resursseista. Työnantaja tiedottaa työyhteisöä opiskelijan, työpaikkaohjaajan ja työyhteisön rooleista. Työpaikkaohjaajan rooli. Työpaikkaohjaaja vastaa opiskelijan ohjauksesta, perehdyttää opiskelijaa yhdessä työyhteisön kanssa ja perehtyy oppimisen tavoitteisiin ja tutkinnon perusteisiin. Ohjaaja suunnittelee, organisoi ja ohjaa tavoitteisiin perustuvia työtehtäviä ja antaa palautetta opiskelijan kehittymisestä. Ohjaaja tekee yhteistyötä opettajan kanssa ja suunnittelee näyttöjä yhteistyössä. Ohjaaja myös arvioi opiskelijan osaamista näytöissä yhdessä opettajan kanssa. Työyhteisön rooli. Työyhteisö tukee ohjaajaa ja jakaa ohjaustehtäviä. Työyhteisö edistää oppimismyönteistä kulttuuria ja kannustaa opiskelijaa sekä antaa palautetta opiskelijalle. Opiskelijan rooli. Opiskelija osallistuu aktiivisesti omien opintojen suunnitteluun ja hankkii osaamista työssä, oppilaitoksessa ja muissa oppimisympäristöissä. Opiskelijalle on tärkeää päästä osaksi työyhteisöä ja oppia monipuolisissa tehtävissä. Opettajan roolit. Opettaja kartoittaa opiskelijan osaamistarpeet. Opettaja myös suunnittelee opiskelijan ja työpaikan edustajan kanssa opinnot eri oppimisympäristöissä ja ohjaa koko oppimisprosessia. Hän kartoittaa ja järjestää myös opiskelijan tarvitseman tuen sekä ohjaa opiskelijaa ja työpaikkaohjaajaa näyttöjen toteuttamisessa. Hän toteuttaa yhdessä arvioinnin työpaikan edustajan kanssa. Oppilaitos puolestaan järjestää opiskelijan tietopuoleiset opinnot sekä koordinoi ja kehittää yhteistyötä eri osapuolien välillä.
Oppimismyönteinen työpaikka houkuttelee osaavia ja sitoutumishaluisia työntekijöitä ja opiskelijoita. Oppimista mahdollistavia tekijöitä ovat työtehtävien laajuus ja monipuolisuus, sopiva vastuu, osallistumismahdollisuudet työyhteisössä ja rooli, johon oppija työpaikalla sijoittuu. Mahdollistavassa oppimisympäristössä ohjaukseen käytettävä aika ja resurssit on varmistettu. Mahdollistava työpaikka tarjoaa enemmän oppimisen mahdollisuuksia kehittää myös laajempaa ja syvällisempää ammatillista osaamista. On keskeistä, että opiskelija pystyy tekemään tutkinnon vaatimia työsuorituksia ja opinnot etenevät. Ohjausta voidaan jakaa työpaikalla esimerkiksi työvuoroittain, vuoroviikoin tai työntekijöiden tehtävien mukaan. Samalla opiskelija saa laajemman näkökulman työhön. Opiskelijan ja ohjaajan on hyvä tehdä työtä yhdessä, vuorotyössä samoissa työvuoroissa. Mikäli työskentely tapahtuu eri vuoroissa tai yksiköissä, yhteisten ohjaus- ja palautekeskusteluaikojen varaaminen on tärkeää. Muun työyhteisön rooli ohjaajana on silloin suurempi. Isoissa organisaatioissa ja työyhteisössä tarvitaan usein erikseen vielä ohjaustehtäviä koordinoiva henkilö, joka toimii myös harjoittelijoiden yhteyshenkilönä. Osaamisperusteisuus on osaamisen tunnistamista ja tunnustamista. Eli aikaisempi osaaminen voidaan tunnustaa, jolloin opiskelija keskittyy puuttuvan osaamisen hankkimiseen. Se mahdollistaa opiskelijan yksilöllisen etenemisen opinnoissa. Henkilökohtaistamisesta vastaa koulutuksen järjestäjä ja käytännön järjestelyistä opettaja. Aikaisempi osaaminen käydään keskustellen läpi HOKS-keskustelussa opintojen aloitusvaiheessa. Siihen osallistuu opiskelijan lisäksi työpaikkaohjaaja ja opettaja. Opiskelijalla on hyvä olla mukanaan dokumentit aikaisemmasta osaamisesta. Keskustelun aikana opiskelijalle laaditaan henkilökohtainen osaamisen kehittämissuunnitelma eli HOKS. HOKS on käytännön työväline opiskelijalle, opettajalle ja työpaikkaohjaajalle ja se helpottaa eri osapuolten toimintaa koulutusta järjestettäessä. HOKSista nähdään, millaiseksi opiskelijan yksilöllinen opiskelupolku on suunniteltu ja missä aikataulussa opinnot etenevät. HOKS syntyy siis yhteistyönä. Laatiminen alkaa jo opiskelijan hakeutuessa opiskelemaan. HOKSia päivitetään koko koulutuksen ajan yhteisissä ohjauskeskusteluissa. Suunnitelman laatimista varten varataan HOKS-keskusteluajat. Työpaikkaohjaajille laitetaan ohjausaikoja varattavaksi Doodle-kalenteriin oppisopimuskoulutuksen aloitusvaiheessa. Ohjaaja varaa itselleen ja opiskelijalle sopivan ajan kalenterista. Raahen opettaja vahvistaa HOKS-ajan ja lähettää työpaikkaohjaajalle ja opiskelijalle kalenterikutsun keskusteluun. Ensimmäisessä keskustelussa suunnitellaan tutkinnon osittain yhdessä, mitä opiskelija oppii, millaisissa työtehtävissä ja miten näytöt rakennetaan. Työkalupakista löydät kootusti tärkeimmät materiaalit työelämässä oppimisen ohjaamiseen. Työelämässä oppimisen muistilistat opiskelijalle, työpaikkaohjaajalle ja opettajalle tukevat oppimisen suunnittelua, ohjausta ja palautteen antamista. Arviointiin liittyvä osaaminen on yksi tärkeimmistä osa-alueista ammatillisen koulutuksen toteuttamisessa. Arviointiosaamista tarvitsevat sekä työpaikkaohjaajat että muut työelämän edustajat. Arviointiin liittyy monia tärkeitä asioita, joita on tuotu esille osaamisen arviointioppaissa. Tasavertaisuus varmistuu silloin, kun arviointi on objektiivista ja kriteeriperusteista. Roolisi työpaikkaohjaajana on merkityksellinen ja tärkeä. Kiitos, että olet mukana opiskelijan työelämässä oppimisen ohjaamisessa. Ohjaan.fi-sivusto tarjoaa nopeasti ja helposti tietoa ja auttaa sinua ohjaajana. Voit täydentää taitojasi työelämässä oppimisen arjessa tutustuen itse verkkomateriaaleihin tai osallistuen valtakunnalliseen koulutukseen työpaikkaohjaajille. Löydät kaikki ohjaamisen ja arvioinnin työkalut samasta osoitteesta ohjaan.fi.
Työpaikkaohjaaja tuntee hyvin työpaikan toiminnan, työprosessit ja käytännöt ja on valmis jakamaan ohjausta työyhteisössä muiden työntekijöiden kanssa. Ohjaaja kykenee myös vuorovaikutteisesti jakamaan kokemuksiaan, tietojaan ja taitojaan. Ohjaaja voi olla organisaation esihenkilö tai toinen työntekijä. Ohjaajia voi olla myös useita. Työpaikkaohjaajan osaamiselle ja pätevyydelle ei ole asetettu laissa vaatimuksia. Työpaikkaohjaajalla on hyvä olla ammattitaitoa ja kokemusta alasta sekä motivaatiota ja ohjaustaitoja. Harjoittelujakson aikana työpaikkaohjaaja ohjaa opiskelijaa. On hyvä hyödyntää koko työyhteisön osaamista opiskelijan ohjaamisessa. Työpaikkaohjaajan on hyvä pitää säännöllisesti yhteyttä ohjaavaan opettajaan. Anna tukea opiskelijalle ja keskustele hänen kanssaan ja näytä opiskelijalle mallia, mutta älä tee opiskelijan puolesta. Ole esimerkkinä, anna ohjeita, näytä kuvia tai videoita ja anna opiskelijan itse myös kokeilla. Kaikki opiskelijat eivät opi samalla tavalla ja eri opiskelijat tarvitsevat erilaista ohjausta ja tukea. Harjoittelujakson jälkeen on hyvä käydä palautekeskustelu. Myös harjoittelujakson aikana anna ja pyydä palautetta säännöllisesti. Kun opiskelijalle antaa rakentavaa palautetta tekemisestä, opiskelija tiedostaa, mitä hänen pitää harjoitella lisää ja missä hän on onnistunut. Kannusta myös opiskelijaa arvioimaan osaamistaan ja omaa tekemistään. Itsearviointi on osa oppimista. Työpaikkajakson jälkeen vastaa myös Opetushallituksen arvotyöpaikkaohjaajakyselyyn. Kyselyn linkki tulee työpaikkaohjaajan sähköpostiin suoraan Opetushallitukselta. Työpaikkaohjaaja on opettajan työpari. Ohjaavan opettajan tehtävä on varmistaa työpaikan soveltuvuus, perehdyttää työpaikkaohjaaja, avata ja selkeyttää tutkinnon perusteiden ammattitaitovaatimukset ja kriteerit. Yhteistyö onnistuu parhaiten, kun sovitaan matalan kynnyksen yhteydenpidosta esimerkiksi puhelimitse. Myös työpaikalla on hyvä pitää säännöllisiä tapaamisia. Nykyisin oppilaitoksessa opiskelee yhä enemmän ulkomaalaistaustaisia opiskelijoita. Silloin on hyvä ottaa huomioon eri kieli- ja kulttuuritaustat ohjaamisessa. Pyri käyttämään KV-opiskelijoiden kanssa selkeää kieltä ja puhu rauhallisesti. Vältä murteita ja slangia. Avaa käsitteitä esimerkkein ja käytä oikeita asiaa kuvaavia sanoja. Sanoita toimintaasi ja tekemistä. Varmista opiskelijan ymmärrys eri tavoin, esimerkiksi pyydä häntä kertomaan asian omin sanoin. Jäsennä opittavat asiat sopivan kokoisiksi kokonaisuuksiksi ja käytä kuvallisia ohjeita apuna esimerkiksi työvälineistä ja työtavoista. Keskustele kulttuurieroista opiskelijan kanssa mahdollisimman käytännönläheisesti. Näin pääsette asiassa yhteiseen ymmärrykseen ja vältätte ristiriitatilanteita tulevaisuudessa. Palaute kannustaa opiskelijaa oppimaan. Opiskelija tarvitsee ohjausta perehdytysvaiheessa, työyhteisöön ja tehtäviin tutustumisessa sekä työelämän pelisäännöissä. Parhaita oppimistilanteita ovat muuttuvat käytännön työtilanteet, joita arvioidaan yhdessä opiskelijan kanssa jälkikäteen. Ohjaajan on hyvä nostaa esiin keskusteluissa opiskelijan vahvuudet ja onnistumiset kannustavalla tavalla. Motivoiva palaute on rakentavaa ja realistista. Palautteen avulla opiskelija voi rakentaa käsitystä itsestään ja osaamisestaan. Hän tunnistaa paremmin omat kehityskohteet. Palaute auttaa myös löytämään alan kiinnostuksen kohteita. Kaikkea palautetta ei kannata antaa julkisesti. Palaute on hyvä myös perustella. Palautteen voi antaa myös kirjallisena, jolloin siihen on helppo palata myöhemmin. Jos työpaikalla herää huoli jostain asiasta, se kannattaa heti ottaa esille. Ota yhteys myös oppilaitoksen opettajaan. Opiskelijan osaamista arvioidaan monipuolisesti vertaamalla sitä tutkinnon perusteissa määrättyyn osaamiseen.
Arvioinnin tulee kattaa kaikki suoritettavan tutkinnon osan perusteiden mukaiset ammattitaitovaatimukset ja osaamistavoitteet. Ennen näyttöä perehdy siis tutkinnon perusteisiin ja ammattitaitovaatimuksiin. Opettaja antaa myös erilliset ohjeet näyttöjen suunnittelua ja dokumentointia varten. Näytön arviointi on normaalia työn tekemistä työpaikalla. Se ei ole erillinen järjestely, vaan yhdessä suunnitellaan niin, että näyttö soveltuu työpaikan normaaliin toimintaan ja tehtäviin. Osaamisen arvioinnilla annetaan tietoa opiskelijan osaamisesta ja varmistetaan tutkinnon perusteiden ammattitaitovaatimusten ja osaamistavoitteiden saavuttaminen. Samalla kehitetään edellytyksiä itsearviointiin. Miten arvioidaan, onko opiskelija valmis näyttöön? Valmiuksien arviointi on yhteinen keskustelu opiskelijan, opettajan ja työpaikkaohjaajan kesken ennen näytön aloittamista. Työpaikkaohjaaja seuraa ja antaa palautetta oppimisen etenemisestä. Yhdessä opettajan kanssa voitte vaihtaa tilannetietoja opiskelijan kehittymisestä. Kun osaaminen johonkin tutkinnon osaan on kehittynyt tavoitteiden mukaiseksi, näyttöihin liittyvät suunnittelu ja valmistelu aloitetaan yhteistyössä opettajan kanssa. Opiskelija arvioi myös itse osaamisensa kehittymistä ja valmiuksia. Näytön suunnittelu tehdään opettajan ohjauksessa ja vastuulla. Näytön suunnittelu on osa henkilökohtaistamista, eli suunnitellaan näyttöympäristö, osaamisen osoittamisen kokonaisuus ja aikataulutus. Näytön sisältö suunnitellaan tutkinnon osan ammattitaitovaatimuksien mukaan. Joissakin työtehtävissä osaamisen osoittaminen käytännön työtehtävissä voi esimerkiksi vaarantaa toisten henkilöiden turvallisuuden, jolloin voidaan käyttää toisenlaista osaamisen osoittamistapaa. Yksilöllisestä täydentämisestä sovitaan kunkin opiskelijan kanssa erikseen. On tärkeää, että opiskelija ja arvioijat ovat perehtyneet huolellisesti etukäteen tutkinnon osan ammattitaitovaatimuksiin ja arviointikriteereihin. Ennen näyttöä tulee myös perehtyä näyttöaineistoon. Opiskelija toimittaa opettajalle ja työpaikkaohjaajalle sovitut dokumentit, esimerkiksi raportin työsuorituksesta tai kuvia työvaiheista työselostuksineen. Kuvauskäytänteistä kannattaa sopia etukäteen työpaikalla. Kaikkien osapuolten tulee olla tietoisia osaamisen osoittamisen eli näytön kokonaisuudesta. On tärkeää, että näytössä vuorovaikutus on aktiivista, ammatillista ja rakentavaa. Opiskelija näyttää, kuinka hyvin hän on saavuttanut tutkinnon perusteissa määritellyn osaamisen. Ainakin toisen arvioijan oltava itse näytössä läsnä ja nähtävä opiskelijan työsuoritus. Arviointikeskustelu on järjestettävä ilman aiheetonta viivytystä. Osaamisen arvioinnilla annetaan tietoa opiskelijan osaamisen sisällöstä ja tasosta. Näytössä arvioidaan opiskelijan työsuoritusta sovitun näytön osalta. Ei siis edellisten viikkojen tekemistä tai harjoittelua. Siksi kaikkien tulee olla tietoisia siitä, milloin näyttö alkaa ja milloin se päättyy. Oppilaitoksen tehtävä on perehdyttää työelämäarvioijat osaamisen arviointiin ja varmistaa arvioijien riittävä ammattitaito arvioitavalla ammattialalla. Yleensä taustalla on alan koulutus ja pitkä työkokemus sekä riittävä perehtyneisyys arviointiin ja sen lähtökohtiin. Arvioijalta vaaditaan myös riittävä perehtyneisyys tutkinnon perusteisiin. Arvioijien esteellisyyteen sovelletaan hallintolakia, eli esimerkiksi lähisukulainen tai perheenjäsen ei voi toimia arvioijana. Arvioinnin toteuttavat ja arvioinnista päättävät koulutuksen järjestäjän nimeämät 2 arvioijaa. Arvioijista toinen on pedagogisesti pätevä ja kelpoinen opettaja tai erityisestä syystä muu koulutuksen järjestäjän edustaja ja toinen työelämän edustaja. Muulla koulutuksen järjestäjän edustajalla tarkoitetaan esimerkiksi kouluttajaa tai muuta opetushenkilöstöön kuuluvaa henkilöä, joka täyttää arvioijille säädetyt edellytykset. Työelämän edustaja voi olla työnantaja, työntekijä tai itsenäinen ammatinharjoittaja. Erityisestä syystä
Jos esimerkiksi työelämän edustajaa ei ole saatavissa toteuttamaan arviointia ja opiskelijan näyttö viivästyy tästä syystä kohtuuttomasti, arvioinnin voi toteuttaa ja arvioinnista päättää myös 2 opettajaa tai muuta koulutuksen järjestäjän edustajaa. Näytössä opiskelija osoittaa käytännön työtehtäviä tekemällä, miten hyvin hän on saavuttanut tutkinnon perusteissa määritellyn ammattitaidon ja osaamisen. Ennen näyttöä tehtäviä asioita ei arvioida näytössä. Näytössä opiskelija tekee osaamisensa näkyväksi ja se paketoidaan arvioitavaksi osaamiskokonaisuudeksi. Kyseessä on siis tutkinnon osa, joka näkyy myös opiskelijan todistuksessa. Samassa näytössä voidaan osoittaa osaamista myös useampaan tutkinnon osaan. Näyttöjen arviointiasteikko riippuu suoritettavasta tutkinnosta. Ammatillisissa perustutkinnoissa asteikko on 1–5 tai hylätty. Ammatti- ja erikoisammattitutkinnoissa arviointiasteikko on hyväksytty tai hylätty. Näytössä opiskelijan työskentelyä ei verrata toisen opiskelijan työskentelyyn tai arviointiin. Opiskelijan suoritusta ei myöskään verrata toisten työntekijöiden työskentelyyn tai ammattitaitoon. Arvioinnissa ei arvioida persoonaa. Arvioinnin tulos kirjataan eli dokumentoidaan ja perustellaan selkeästi. Hyvä kirjaaminen turvaa työpaikkaohjaajan ja opiskelijan oikeuksia. Päätöspöytäkirjasta on tultava selkeästi esille osaaminen ja sen taso. Hylkäykseen johtavat syyt on kaikki kirjattava yksityiskohtaisesti ja kerrottava opiskelijalle niin, että hän ymmärtää. Opiskelijalla on oikeus tutustua arviointiaineistoonsa. Opiskelija saa uusia hylätyn näytön. Hylätyn suorituksen jälkeen opettajan tehtävä ensisijaisesti on arvioida, miten opiskelija täydentää osaamista ennen uutta näyttöä. Jos opiskelija on tyytymätön saamaansa arvosanaan, hänellä on mahdollisuus tehdä oikaisuvaatimus. Arviointipäätös annetaan perusteluineen tiedoksi opiskelijalle. Lisäksi arviointipäätös allekirjoitetaan. Koulutus- ja oppisopimusjaksojen jälkeen työpaikkaohjaajalle tulee sähköpostiin vastattavaksi arvopalautekysely. Palaute vaikuttaa koulutuksen järjestäjän rahoitukseen. Työelämäpalautteen perusteella jaettavasta vaikuttavuusrahoituksesta osa myönnetään työpaikkakyselyn ja osa työpaikkaohjaajakyselyn perusteella. Opetushallituksen työpaikkaohjaajakysely lähetetään siis koulutus- tai oppisopimuksessa mainitulle vastuulliselle työpaikkaohjaajalle. Hän voi tarvittaessa välittää kyselyn edelleen opiskelijaa käytännössä enemmän ohjanneelle henkilölle. Kyselyssä on tilaa myös avoimelle palautteelle. Työpaikkakyselyssä kohderyhmänä ovat koulutus- ja oppisopimuksia tehneet työnantajat, joilta palaute kysytään 2 kertaa vuodessa. Tämä kysely on koulutuksen järjestäjäkohtainen ja siihen vastaa työnantajan edustaja. Työpaikka opettaa kehittyvän ammattitaidon lisäksi paljon hyödyllisiä tietoja ja taitoja, muun muassa ammattiin kasvamista, työelämän pelisääntöjä, tiedon soveltamista käytäntöön ja arvoja. Tuloksena syntyy työelämän tarpeiden mukaista osaamista sekä parhaimmillaan omien taitojen monipuolista ja jatkuvaa kehittämistä, jota halutaan jakaa myös muille. Kiitos yhteistyöstä tärkeässä tehtävässä tulevaisuuden osaajien ohjaajana.